No niin, nyt meillä on Cab Franc. Nyt vuodesta ei ole tietoa, mutta tämä on yleensä käytetään blendeissä, mutta tämä on nyt kuitenkin erikseen sitten otettu tässä 18 kuukautta ja 25% uutta tammea. Herhil tai joku surisee tuossa. Tämän kanssa tulee tämmönen sukoa herkku, mutta katsotaanpas nyt ensin viini. Vähän tunkkainen, pistävä haju. Maku ihan ok. Aika vaalea myös. Jotain tämmöistä pähkinää tässä kai on. Ihan hyvä yhdistelmä pähkinästä ei niin välitä. Mutta perusviini 3/5.